Tämän päivän kohokohta tulee olemaan illalla nuotioreissu Laajalahteen Kokkolahan. Hyvää päivää! Tällä hetkellä on syyslomaviikko menossa, tai virallisesti opetukset on viikko, mutta käytännössä syysloma. Mä oon nyt koko viikon täällä kotona, Keski-Pohjanmaalla. Ja tämän päivän kohokohta tulee olemaan illalla nuotioreissu Laajalahteen Kokkolahan. Kokkolan EO-porukalla tehdään semmonen reissu. Turussa mä oon ollut tosi paljon EO:n jutuissa mukana, mutta ennen kuin mä Turkuun muutin, mä olin Kokkolassa aika paljon EO:n jutuissa mukana. Niin nyt mä ajattelin, että mä menen sinne mukaan. Ulkona saa kirkastunut, ei enää saja, eli siis lenkille. Täällä on mukava käydä nyt lenkillä. Saja just hillakaan, niin aurinko paistaa ja lämpötila käy vaan sopii. Tapahtui jotain ennen kuulumatonta. Yleensä Karmini ohjelma on nimennyt nämä suoritukset, miten sattuu. Muun muassa meiltä, jos on lähtenyt, niin on saattanut tulla vaikka Ruotsalon juoksu. Nyt tulee vaan Marinkanen juoksu. Käsittämätöntä. Nyt pitää viedä GoPro-kuvahan timelapse-videota erästä videoprojektia varten, koska ulkona on hyvä keli, aurinko paistaa ja on hieno syksyilma. Mulla on vain ongelma, koska siis mun pyörä on Turussa. Toki meillä on pyöriä. Tuossa pyörässä on muun muassa penkki turhan matalalla ja siinä on rumpuvaihteet. Sitten on tuommoinen pyörä, mutta se on rekisteröity vähän turhan monelle ihmiselle. Mut sitten on yksi tuommoinen väärinpäin roikkuva pyörä, mikä on vaan kelpopyörä. Toivottavasti kuvaa hyvän timelapse-videon tuossa. Eikö ole kehen hienot linssiheijastumat? Tuossa nuijasta tuolla. Jääköhät GoProa tuohon ja takaisin kotiin. Joskus tunnin päästä hakeen tuo pojus tuosta. Värinen. Näin. Kello on nyt 5. Tunnin päästä pitää olla Laajalahdessa. Kokkolan ei ole nuotioretkellä. Ja GoPro on vielä kuvaamassa timelapse-videota tuolla 1,5 kilometrin päässä. Mutta mä haen sen samalla, kun mä autolla lähden tästä kohti Kokkolaa. Ja nyt pitää pakata reppu. Pistää kuvauskalusta sinne ja vähän makkarapakettia ja jotakin muuta. Näin, nyt kohti Kokkolaa, tosin voisi sanoa, että GoPron kautta. Ja sitten kohti Kokkolaa. Tosin yksi tulee mun kyytillä tässä, mutta joka tapauksessa sitten kohti Kokkolaa. Laajalahteen saavuttu, nyt ajatellaan
muita ihmisiä. Hei, osa saapui paikalle. Viimeiset puuttuvat ihmiset saapuvat. Ihmiset menevät kuvaamaan lintutarniin ilmeisesti. Lintutarni löytyi. Täällä oli aika pimiä. Makkarat ei ole paistunut ja niitä on syöty. Nyt ollaan menossa lintutornille uusiksi ja täällä on vähän pimiä. Ja mä en näe tällä hetkellä mitään, koska mun puhelimen valo sokaisee minut aivan täysin. Mä näen, että tuossa heijastin on eesä ja mä sitä seuraan. Ja toivon, että ei tule mitään kuvia isoja koloja, mihin mä kompastun ja menen nurin. Ainakin osa meistä yrittää saada jotakin hienoja kuvia ja mä en tiedä mitä mä teen. Mutta mä lähdin tänne seuraaksi, koska mullakin on kamera. Ja muutenkin. Nyt on kuvattu paljon kaiken näköistä ja linnunrataa, eli tähtipölyä saatu kuviin. Ja niinpä. Olemme hyvin onnellisia. Joo, kaikkien tavoitteet täyttynyt tältä päivältä. Mä sain oikein hienon kuva sitten, kun muut ihmiset kuvas. Mä kuvailit muitten kuvaa. Kyllä, mä teen aika monesti sitä. Mä sen oon huomannut. Ei se mitään. Joo, nää tulee parhaita tilannekuvia. Niin, nuotioretki on ollut erittäin hauska. Mutta mä kyllä ymmärrän. Ehkä se vielä jatkuukin tässä, mutta nyt on ainakin kuvaamisia suoritettu ja makkaraa syöty ja näin. Nyt täällä tuli kauhea tuulenpuuska. On, mutta niillä on esimerkiksi täällä tulee vain jäätävä tuulenpuuska. Kyllä, tämä on ollut oikein hauska reissu. Oikeastaan vähän mukavampi mitä mä oletin. Nuotioretki alkaa lähestyä loppuun. Siinä on kaikki tavarat kuskattu autosta pois ja Kokkolassakin on erittäin hyvä EO-porukka ja oli erittäin hauska käydä nuotioretkellä ja oli erittäin hauska ilta ja oli erittäin hauska päivä. Kellokaan ei ole vielä, se ei olisi 10 vielä. Joten tänä iltanahan vielä kerki jotakin tekehenkin, mutta tämän videon mä luultavasti lopetan tähän. Hyvää jatkoa kaikille.